tässä aamupäivällä jo esittäydyin. Olen tosiaan Tiina Sivil ja olen Pirkanmaan Lapesta tässä toisena työntekijänä. Ja mä oon Outi Abrahamsson ja olen tuolta Varsinais-Suomen Lapesta. Ja sanoin tuossa just Tiinalle kahvilla, että meillä on kyllä ollut äärimmäisen taitava tämän päivän suunnittelija. En tiedä, onko se päin ja päivien vai kenen käsialaa, mutta meidän on ihan älyttömän helppo jatkaa tästä tämän meidän esityksen aihe jollain tavalla toivottavasti myös sulkee niitä ajatuksia, mitä tässä on aamupäivän ja päivän aikana paljon puhuttu. Ja toivottavasti antaa myös jotain vastauksia näihin esitettyihin kysymyksiin tältä päivältä. Joo, me ollaan täällä puhumassa monitoimijaisen verkostoyhteistyön periaatteista. Me ollaan Outin kanssa oltu puheenjohtajina tämmöisessä työryhmässä, mikä on koottu miettimään sitä yhteistyötä, mitä on tarpeen tämän systeemisen lastensuojelun mallin käyttöön ottamisen yhteydessä miettiä. Tuossa akvaariokeskustelussa tuli hirveän hyvin esille se, että miten valtavan monet eri tahot voi olla perheen asioissa osallisia ja sitten kuinka voi olla niin, että perhe on se koordinaattori siellä, perheen äiti se koordinaattori ja sitten kuitenkaan oikeastaan kukaan ei välttämättä tiedä sitä kokonaisuutta. Ja oikeastaan tarve semmoiselle laajemmalle monitoimijaiselle verkostotyölle on syntynyt varmasti monessa kohtaa ja monella tavalla, mutta tämän systeemisen työskentelyotteen myötä. Ja semmoisia kokemuksia syntyy aika pian, että kun tähän työskentelyyn siirrytään, niin mitä me sitten yhdessä tehdään niiden kaikkien muiden toimijoiden kanssa. Ja sitä laajentamista ja sitä kutsua yhteiseen työskentelyyn, niin sitä me on lähdetty työskentelemään ja tämän työryhmän kanssa yhdessä miettimään. Me halutaan nähdä nimenomaan se systeeminen tiimi tämmöisenä mahdollisuutena nyt nimenomaan olla se koordinoiva taho. Tälle työryhmälle asetettiin oikeastaan aika paljon tehtäviä. Meidän tehtävänä oli määritellä tämän systeemisen monitoimijaisen lastensuojelun verkostoyhteistyön periaatteet ja keskeiset toimintakäytännöt. Ja meillä oli oikeastaan aika vähän aikaa tässä. Eli mä oon tämän syksyn aikana, me kohta esitellään meidän tämä koko työryhmä seuraavassa diassa, mutta ehkä tässä nyt on hyvä muistaa se, että me ollaan tavattu 4 kertaa. Meillä on ollut tässä iso ryhmä taustalla ja monenlaisia ajatuksia ja mielipiteitäkin tästä asiasta. Meillä on ollut kyllä yhteinen niin kuin näkymä ja yhteinen semmoinen visio, että miten tässä on hyvä edetä, mutta on ollut runsasta keskustelua ja me on pyritty toteuttaa tätä tehtävää. Me on näistä 4 tehtävää aika lailla nyt onnistuttu jollakin tavalla määrittelemään ja kuvaamaan. Ehkä tätä viimeinen tehtävä laitettiin tässä kohtaa sulkuihin, että se on meillä vielä työn alla. Ja tämä meidän työ ei ole päättynyt. Me tehdään tästä tuotosta. Kirjoitetaan tästä semmoinen yhteinen tuotos, mutta tässä kohtaa me esitellään nyt niitä tähän asti koottuja periaatteita ja käytäntöjä. Ja tässä on tosiaan meidän koko työryhmän ja meillä oli semmoinen iso tavoite ja tahtotila saada mahdollisimman laajasti valtakunnallisesti eri puolilta ja eri yhdyspinnoilta väkeä mukaan. Ja myös sitten meitä toimijoita, kouluttajia ja systeemisen mallin niin kuin osaajia mukaan. Laitettiin varmuuden vuoksi tämä kuva, tässä varmasti
kaikille jollakin tavalla tuttua, mutta tässä tämä kuva on sillä tavalla hyvä aina näyttää ja muistuttaa, koska mä ajattelin, että tässä on nyt se kaikki kerrottu. Siinä on ne tehtävät ja roolit. Siinä on ne työskentelyn periaatteet ja oikeastaan tämä kokonaisuus, mistä systeemisessä lastensuojelussa on kysymys, niin tiivistyy tässä kuvassa valtavan hyvin. Mikä tuosta kuvastakin tuli näkyviin, niin meillä on se ajatus siinä, että systeeminen tiimi sitoutuu siihen työskentelyyn sitä jaettua asiakasvastuuta kantavana reflektiivisenä tiiminä. Ja siinä joka viikkoisessa tiimikokouksessa käydään moninäkökulmasta keskustelua ja ne etenemisaskeleet haetaan sen tiimikeskustelun ohjaamina. Meillä on olemassa nyt tässä systeemisessä itsessään monitoimijaisessa mallissa selkeät tiimiroolit. Siellä on meillä puheenjohtaja, joka vie sitä keskustelua. Siellä on työntekijä, joka kirjaa sitä keskustelua. Ja sitten meillä on perheterapeutti, jonka tehtävänä on huolehtia siitä systeemisestä ajattelusta ja sen perheterapeuttisuuden mukaan tuomisesta. Ja tämäkin tuli hyvin tuossa akvaariokeskustelussa esille, että ne rakenteet on hirmuisen tärkeät ja sovitut tiimin käytännöt, että silloin se tuo siihen sitä turvallisuutta, että kaikki tietää, mitä tässä tapahtuu ja silloin me päästään niin kuin paljon lähemmäs sitä kohtaamista, kun siihen on tilaa ja aikaa. Vielä siitä struktuurista tarkemmin, eli siinä viikkokokouksessa on sovittu työskentelytavoista, on sovittu siitä, miten se kokous viedään läpi, miten se lapsen ja perheen tilanne esitellään muille, miten se kirjataan ja miten niitä näkökulmia otetaan esille. Ja näiden tämän rakenteen ja näiden eri roolien avulla pyritään huolehtimaan siitä kaikki. Että kaikkien osallisuus ja kokemukset tulee kuulluksi. Mikä se oli se hypoteesin toinen sano? Mikä oletus? Helpotuksen oletus, joo. Joo, se oli hieno. Joo, se hypoteesisana herättää tosiaan aina monenlaisia ajatuksia. Että ehkä se tässä työskentelyssäkin, kun tätä pidemmälle mennään, niin asettuu ja muotoutuu ja sille tulee uusia. Sitä voi uudella tavalla miettiä, miten sitä sanotetaan siinä työskentelyssä, mutta että se on ollut jotenkin aika tärkeäkin varmaan semmoinen yhteinen niin kuin oivallus, että meillä on näitä hypoteeseja joka tapauksessa, että halutaan me tai ei, niin meillä on näitä olemassa ja ne ohjaa meidän ajattelua ja oikeastaan me niin kuin niitä tarvitaankin, että me voitaisiin niitä käyttää hyödyksi, kun kerta meillä niitä on. Ja että me oltaisiin niistä tietoisia ehkä sitten vähän uudella tavalla, että me ei itsekään sitten me voidaan tällä tavalla, että me tunnistetaan ja tiedetään ja ymmärretään, että meillä on ne, niin me voidaan välttää sen, että me ei jäädä sen yhden hypoteesin varaan ja sillä tavalla se niin voi kapeutua se työskentelyn suunta. Se, että me tiedostetaan ja tunnistetaan, että meidän jokaisen ajattelun taustalla ne on, puhutaan me sitten systeemisestä lastensuojelusta tai ihan mistä tahansa, mutta että sanana ihan varmasti semmoinen, joka herättää monenlaisia ajatuksia. Ja kun me puhutaan siitä monitoimijaisuudesta, niin mä ajattelen, että siellä jokaisen ammattilaisen ja myös sen perheen päässä näitä hypoteeseja pyörii ja silloin niiden sanottaminen ja ääneen puhuminen niin voi olla kovin, kovin hyödyllistä. Semmoisista, mitä lähtökohtia systeemiselle monitoimijaiselle verkostotyölle me voidaan ajatella? Lähtökohta on se, mitä me ollaan tänään moneen otteeseen oikeastaan jo puhuttu ja sanotettukin, mutta että se lapsi ja perhe on mukana siellä yhtenä toimijana. Me halutaan nähdä nimenomaan tämä lastensuojelun tiimi niin kun, ja tiimirakenne
systeeminen tiimi niin tämmöisenä aika hienona mahdollisuutena myös muille toimijoille niin ottaa se koordinaatiovastuu ja tarjota sitä mahdollisuutta muille. Semmoisia varsinaisia esteitä meille tälle työskentelylle ei ole, eli että laki sen mahdollistaa. Meillä on toki huomioitava ihan tässä systeemisessä työskentelyssäkin jo se tietty marssijärjestys, eli sieltä asianosaisilta lähdetään pyytämään suostumusta eka ja huomioidaan se, että lapsi on yksi asianomainen. Ja että se on myös tärkeää, että ne kaikki lapsen ja perheen ympärillä olevat toimijat saadaan mukaan, mutta myöskin se, että me kuullaan sitä lasta ja perhettä, että mitkä ne heidän mielestään sillä hetkellä tärkeät. Onko se sitten se tukihenkilö vai onko se vaikka sitten jalkapallovalmentaja sillä hetkellä, joka onkin se tärkeä ihminen sinne kutsua mukaan. Mutta ehkä tuosta työskentelystä vielä ja marssijärjestyksestä, että me puhutaan nyt lapsista ja perheistä, jotka on lastensuojelun avohuollon asiakkuudessa. Ja silloin se työntekijä kyllä on viime kädessä se, joka arvioi sen, että jos hän tarvitsee sen lapsen suojelutehtävässä muita asiantuntijoita siihen ympärille, niin se mahdollisuus, se laki sen kyllä mahdollistaa. Mutta se suostumus pyydetään ensin, siitä lähdetään liikkeelle. Ja tapauskohtaisuus ja joustavuus on aina tietysti se tärkeä asia huomioida, että silloin lähdetään siitä asiakkaan tarpeesta käsin. Ja mä ajattelin, että siitä me ollaan tänään kanssa puhuttu tosi paljon, että millä tavalla, onko se ammattilaisen määrittelemä tarve, jonka perusteella me lähdetään suunnittelemaan palveluja tai kutsumaan yhteistyötahoja, vai onko se sitten oikeasti sieltä asiakkaalta kuultu tarve. Tämän kuvan tarkoitus on oikeastaan kuvata nyt sitä systeemisyyttä, sitä kehämäisyyttä. Eli me ollaan koko aika tekemisissä sen lapsen ja perheen kanssa ja sen verkoston kanssa. Ja tämä ympyrä on jaettu tämmöiseen 4 erikokoiseen osa-alueeseen. Ja ne ihan varmasti voi tässä vaihdella näiden osuudet, mutta että lähtökohtaisesti se ajatus tälle kuviolle oli se, että kun tuolla ykkösenä on se valmistautuminen lapsen ja perheen kanssa, että se on iso osa. Eli se tarkoittaa aika paljon monenlaista. Siellä me avataan ehkä noissa myöhemmissä dioissa vielä, että mitä kaikkea se pitääkään sisällään. Mutta se on tärkeää. Eli me lähdetään sen lapsen ja perheen kanssa sitä suunnittelemaan yhdessä. Et jos me nyt kärjistetysti puhutaan nykytilanteesta, niin me ollaan ehkä tuossa kohdassa 3, joka nyt vastaisi sitä verkostotapaamista, mihin sitten tulee eri ammattilaiset ja tupsahtaa perhe sitten mukaan. Pahimmillaan siinä tietysti sit voi käydä juuri niin, että siihen esittäytymiseen ja jokaisen ammatilliseen näkemykseen menee se 50 minuuttia ja sitten 10 minuuttia sitä suunnitelmaa, niin kuin sä sanoit siellä aika nasevasti. Tai ehkä semmoisena voi kuvautua välillä tällä hetkellä se tehtävä verkostotyö vähän semmoisena uimarata-tyyppisenä työskentelynä, että on se kokous ja sitten tulee pitkä aika, jolloin tapahtuu jotakin ja sitten pysähdytään arvioimaan, mutta tässä se ajatus on, että lähdetään yhdessä tekemään ja se on intensiivistä työskentelyä, missä me kaikki toimijat, jotka tähän nyt lähdetään mukaan, niin ollaan sitten mukana. Eli kaikki sitoutuu ja kaikki on mukana. Joo, mä ehkä haluaisin nyt teiltä yleisöstä vähän ajatuksia, kommentteja. Tästä valmistautumisesta tuli paljon täällä myöskin puhetta ja sitten mä ajattelen, että ehkä jonkun verran myöskin sitten tuosta ikään kuin
mitä Tiina sanoi, että uimaratasysteeminä, että tarkoitus on, että tämä kehä pyörii ja siihen tulee uusia jäseniä tai lähtee pois, mutta perhe on siinä sen tietyn matkan, kun perhe sitä tarvitsee. Ja ehkä tässä mennään dioissa eteenpäin, niin se voi vielä täsmentyä ja tulla sitten kysymyksiä, mutta kiitollisena otetaan vastaan myös sellaiset kaikki huomiot, mitä tässä teille nousee ja herää. Eli sen takia halutaan kuulla teitä. Kakkosena tuossa on, ympyrässä on kuvattu sitä muiden toimijoiden mukaan kutsumista ja perehdytystä ja keskustelua ja myös sitä valmistautumista. Ja tosiaan yksi osa on sitten vaan sitä kokoustamista yhdessä, milloin ollaan samassa tilassa kaikki. Ja se työskentely jatkuu siitä, mitä on sovittu, niin tuolla kohdassa 4. Ja sitten taas jatkuu edelleen tuonne kohtaan 1. Eli se sama keskustelu, samat hypoteesit kulkee siellä edessä. Ne muuttuu matkan varrella ja niitä työstetään. Se on keskeneräistä. Me mennään koko ajan työskentelyssä eteenpäin. Tämmöisellä kuviolla pyrittiin sitä avaamaan, sen työn intensiivisyyttä ja sitä kehämäisyyttä. No niin, nyt me ollaan siinä valmistautumisen vaiheessa ja nämä on nyt tämmöisiä, mä itse niin kuin ne, jotka mun tuntee, niin tykkään kaikista kuvista, koska ne mun mielestä puhuu enemmän kuin 1000 sanaa, mutta toki tietenkin täällä on paljon semmoisia, niin kuin, että näitä käsitteitä pitää vielä pohtia ja mitä me täällä sitten tarkoitetaan, mutta että se valmistautumisen osuus olisi niin kuin oikeasti semmoinen tärkeä osuus sitä yhdessä toimimista ja siellä me mietitään niin kuin perheen kanssa yhdessä se ydinasia. Meillä oli siinä ensin varmaankin, eikö niin, me ollaan paljon Tiinan kanssa keskusteltu ja muidenkin työryhmän jäsenten kanssa tästä kysymyssanasta, että onko se ydinasia vai onko se kysymys, jota herätellään. Että mikä se sillä hetkellä on se semmoinen asia, kysymys tai pulmallisin tilanne siinä sen lapsen ja perheen elämässä, mikä halutaan nostaa sinne työskentelyyn. Mutta päädyttiin tähän ydinasiaan, koska toisaalta sitten meille tuli semmoisiakin kokemuksia, kuultiin niitä kokemuksia, että se kysymys sanana voi aiheuttaa semmoisen, että esittää joku kysymys, mihin halutaan saada semmoinen vastaus, mihin tai ehkä mä muotoilen se sillä tavalla, että se voi kaventaa sitä ajattelua liiaksi, jos se on pakko siinä miettiä siihen. Et sitä ei tarvitse yksin miettiä sitä muotoa tai sitä kysymystä, että se ydinasia jättää meille ehkä semmoisen niin kuin laajemman mahdollisuuden lähteä muotoilemaan sitä asiaa, mikä sinne tiimiin sitten otetaan käsittelyyn. Mutta ajatus siinä on se, että me ei oteta sinne niin kuin kaikkia asioita, tai että me voidaan keskittyä juuri sillä hetkellä sen lapsen ja sen perheen asioissa siihen kaikista tärkeimpään asiaan. Ja että se asia on sitten niille yhteistyötahoille kaikille se sama asia, mitä lähdetään työstämään, että ettei tapahdu sitä, että jokainen taho tulee jonkun oman tärkeän asian kanssa sinne yhdestä asiasta kerrallaan. Keskustellaan. Tuossa kuvassa on nyt myöskin vähän systeemisen tiimirakenteen tämmöistä niin kuin roolitusta kuvattu sillä mielessä, että nuo keltaiset pallurat on perhe, eli siellä on äiti, isä, tyttö, poika, tämmöinen perusperhe. Ja sitten nämä vihreät on sitten työntekijöitä ja niin kuin näette, niin siellä on äidin työntekijä ja tämän perheen pojan työntekijä, jotka tässä on nyt niin kuin erikseen sieltä nostettu roolituksena. Ja sitten tässä kakkoskohdassa niin nämä mukaan kutsutut tahot, tässä tapauksessa nyt tämän pojan varhaiskasvatus ja äidin
päihde- ja mielenterveystaho, niin he sen ydinkysymyksen äärellä sitten omissa tiimeissään pohtivat sitä asiaa. Joo, sitten me ollaan varmaan siellä tiimissä. Me ollaan päästy näin pitkälle, että me voidaan, meillä on yhteinen asia, jota me lähdetään, jonka kanssa me lähdetään työskentelemään. Ja täällä tiimissä tehdään se konkreettinen suunnitelma, konkreettinen pienten askelten suunnitelma ja sovitaan vastuut tarkemmin. Se pienten askelten suunnitelma on tosiaan semmoinen, että siinä ajatellaan, että sitä on mahdollista niin kuin arvioida hetken päästä uudelleen ja ei mitään semmoisia 10 vuoden suunnitelmia. Se työskentely jatkuu. Sitten sen tiimin jälkeen tehdään tiimin ulkopuolella työtä. Eli ajatus on, että voi syntyä uudenlaisia työpariuksia ja työskentely jatkuu niiden avulla, mutta sitten tämä kehämäisyys ikään kuin olisi koko ajan se keskeinen asia, että siellä on tämä kokemukseen ja palautteeseen perustuva jatkotyöskentely, että se ei jää ikään kuin kesken eikä perhe putoa yhtäkkiä semmoiseen tilanteeseen, että on ollut monta tahoa ja sitten ei olekaan enää yhtään tahoa. Ehkä vielä tiivistetysti näitä jollakin tavalla tässä jo sivuutettiinkin näitä periaatteita, mutta että se lapsen ja perheen osallisuus. Siitä lähdetään ja se varmistetaan sillä, että me ollaan sinne perheeseen yhteydessä, että me kutsutaan heidät sinne tiimikokoukseen mukaan. Ja käydään heidän kanssa valmistelevaa keskustelua. Ja siinä meillä voi olla erilaisia menetelmiä apuna. Meillä on systeemisen lastensuojelun koulutuksessa on käytössä näitä erilaisia auttamiskarttoja, 3 talon mallia, sukupuuta, niitä aikajanoja. Voi olla erilaisia, mikä tuntuu siihen tilanteeseen luontevalta tai sopivalta. Ja se, tosiaan se lähtökohta ja tavoite on siinä, että se asia nousisi sieltä lapselta ja perheeltä. Mutta siinä käydään keskustelua ja sitä voidaan niin kuin yhdessäkin miettiä. Ja lähestyä sitä asiaa yhteisesti. Se on mahdollista myös se muu lapsen ja perheen läheisverkosto huomioiminen. Ketä on ne semmoiset ihmiset, joita me ajatellaan, että juuri tämän lapsen kohdalla on tarpeellista ottaa heidät mukaan työskentelyyn. Ja lähtökohtaisesti annetaan sille lapselle ja niille eri perheenjäsenille tietoa sitä tiimin työskentelystä. Puhutaan siitä valmistautumisesta, tiedetään mihin tullaan, tiedetään kauanko se kestää, mikä se rakenne siinä on ja mikä se tarkoitus on. Kyllä, että jokainen osallistuja tietää mitä siinä lähdetään tekemään ja että se suunnitelma on selkeänä, vastuut on jaettu. Ja vielä sen perheen kanssa käydään sitä keskustelua. Siellä on se systeemisen tiimin pohjatiimi jo olemassa, että ketä ne on ne toimijat. Sen esitetyn kysymyksen kannalta niitä oleellisia. Ja ne toimijat kutsutaan ja niiden asiantuntijuus halutaan tässä mukaan. Eli tämän kutsumisen yhteydessä se esitellään se ydinasia ja perehdytetään samalla lailla kuin se lapsi ja perhe, niin tämän tiimin työskentelyyn ja periaatteisiin. Mutta ehkä tässä on niin kuin hyvä muistuttaa siitä, ja tämä on semmoinen niin kuin systeemisen työskentelyn ydinasia on se, että me voidaan tulla siihen
tiimiin, me voidaan tulla siihen keskusteluun, me voidaan sitä reflektiota käydä niin, että me voidaan asettua ihan aitoon pohdintaan siitä, miten minä voin vaikuttaa omalla tekemiselläni ja mitä juuri tämä lapsi ja perhe tarvitsevat. Eli jos vaan on, niin kuin, että on hyvä pohtia, on hyvä käydä sen oman työryhmänsä kanssa sitä keskustelua, mutta että jos se ajatus siitä, että me tarvitaan niitä hypoteeseja, niitä on niin kuin hyvä olla enempi kuin se yksi. Eli siellä jo lähtisi se semmoinen, sen suuntainen keskustelu, että ei ole tarvetta kiinnittyä liiaksi siihen yhteen ajatukseen. Mutta toki se asiantuntijuus tulee sieltä niiden hypoteesien kautta näkyviin. Ja se on hyvä, että se on jäsentynyt ja täsmentynyt ja se päättelyketju tulee siellä näkyviin, että miksi me ajatellaan täällä meidän yksikössä tai työryhmässä juuri näin. Ja sitten me ollaan siinä tosiaan tiimissä ja mitä se systeeminen tiimityöskentely edellyttää, niin se edellyttää ensinnäkin sitä sitoutumista. Ja me voidaan se varmistaa siinä vielä kysymällä, että kaikki ne, jotka on mukana, niin tunnistaa ja tietää sen tiimikokouksen kuulun. Mutta että me ollaan sillä valmistautumisella, niillä yhteydenotoilla pyritty sitä huolehtimaan. Ja se mikä on oleellinen asia on tässä, että me lähdetään sitä muotoilemaan sitä ydinasiaa niin, että me voidaan lähestyä sitä hypoteesian kautta. Me tarkastellaan sitä ongelmaa systeemikeskeisesti ja lähdetään sitä. Ja silloin erityisesti, kun meillä on kompleksisia tilanteita, meillä on ongelmia, mitkä näyttäytyy kietoutuvan toisiinsa, niin että me päästään jostakin liikkeelle, niin me lähdetään sitä tarkastelemaan. Ja palotteleen sitä asiaa. Ja se me kaikki mukana olijat lähdetään sitä tarkastelemaan niiden hypoteesien kautta. Me sillä tavalla me voidaan irtisanoutua sitä paremmin tietämisestä. Se tulee suoraan vaikuttaa siihen, että meidän tapaan puhua, miten me voidaan sitä asiaa lähteä käsittelemään. Me voidaan ajatella sen meidän osaamisen ja kokemuksen pohjalta, että tässä voi olla kysymys jostakin sellaisesta, mistä meillä on syntynyt se käsitys. Mutta että ne on niitä meidän hypoteesia, mitä me tuodaan tähän. Me tarvitaan niitä ja niillä ne tuo meille niitä mahdollisuuksia lähteä eteneen tässä tilanteessa. Ja että meillä voisi olla sellainen tilaisuus siinä, että me voidaan, kun me kuullaan toistemme puhetta, me kuullaan niitä toistemme ajatuksia, kuullaan ehkä lisää siitä tilanteesta, että meille voisi syntyä siinä vielä uutta. Eli me saataisiin yhdessä vielä luotua sellaista uutta, mitä me ei ole ehkä osattu ajatella. Ja mä ehkä sillä tavalla mä ajattelin, että tämä on aika tärkeä asia, että kyllä että joskus me tiedetään, tässä aikaisemmissa puheenvuorossakin tuli sitä, että usein tiedetään, että mikä siinä auttaa, mutta kyllä me ollaan joskus aika jumissa. Me voidaan olla meidän lasten ja perheiden kanssa, tulla erilaisia tilanteita, joissa me ei tiedetä, miten tässä edetään. Ja myös niin kuin asiantuntijatkin voi olla jumissa. Että meidän täytyy voida aidosti pysähtyä sitä pohtiin, että mikä tässä on, mistä tässä on kysymys ja mihin suuntaan me voidaan lähteä. Mä ajattelin, että se mikä tuli tuossa aamupäivällä kokemusasiantuntijan kertomana, se, että miten hyvältä se tuntui, että työntekijä kysyi, että miten minä voin sinua auttaa. Niin tässä tapahtuu todella se sitten, että voidaan ajatella, että voidaan sanoa, että miten me voimme yhdessä auttaa, jota kautta syntyy sitten nimenomaan ehkä työntekijöiden välille niitä oivalluksia, että miten, millaisissa uusissa työpariuksissa me voidaan toimia. Ja siihen tulee se semmoinen utelias ja kiinnostunut sävy ja se puhe on siinä reflektoivaa siinä tiimissä. Ja se on yhteistoiminnallista, kaikki osallistuu siihen ja samalla se suojelun tarve ja riskit arvioidaan selkeästi. Ja se dokumentointi on läpinäkyvää. Sitä tehdään joko siinä tiimikokouksessa parasta aikaa tai sitten se annetaan niitä kirjauksia sitten heti, kun on mahdollista sen kokouksen jälkeen.
Ja myös sanotetaan niitä kirjauksia uudelleen, jos ne ei ole ihan semmoiset, että asiakas ja perhe on ymmärtänyt, mitä siinä on kirjattu. Työskentely tukee ja luo uusia työskentelyn mahdollisuuksia. Ja systeeminen työskentely edellyttää oikeastaan semmoista rohkeaa ja luovaa ajattelua ja sitä, että me tarkastellaan sieltä niitä mahdollisuuksia sen lapsen ja perheen tarpeista käsin. Että se ei-tietäminen on sitä joustavuutta, että se ei ole sitä, että se vie pois sen ammatillisuuden. Että ehkä se on se, mitä mä tuossa omalla kysymyksen, että mä sanoin, että mikä siinä pelottaa, että me saataisiin pehmennettyä tavallaan sitä ajatusta, että se meidän ammatillinen näkemys on todella tärkeä ja arvokas ja sitä halutaan kuulla, mutta että meiltä vaaditaan myös sitä joustavuutta, jotta me pystyttäisiin näkemään laajemmin. Ja se jatkumollisuus ja se seuranta ja arviointi kulkee tässä koko tämän työskentelyn aikana. Eli arvioidaan sitä, auttaako se, mitä me ollaan tekemässä. Ja tämmöiset auttamisen, Madsenin visiokartat, auttamisen kartat auttaa myös sit siihen semmoisen ihan konkreettiseen niin kuin tulevaisuuden näkymän luomiseen. Myös siihen on helppo palata silloin, kun se on niin kuin suunniteltu ja kirjattu. Hyvä. Mielellään tosiaan niitä, jos on kysymyksiä, niin otetaan ilolla vasta. Tuli tämmöinen asiakasnäkökulma, että te puhutte kirjaamisista, niin mitä kieltä te käytätte kirjaamisessa? Sosiaalan kieltä, terveysalan kieltä vai suomen kieltä, tätä kansankieltä, niin että se asiakaskin voi niitä ymmärtää? Toivottavasti käytetään kansankieltä, että se monitoimijaisen, niin kuin Marjo toi hyvin esille, niin se yhteinen kielen löytäminen on iso haaste. Meillä on paljon ammattislangia, mä tuun itse terveydenhuollon puolelta ja tiedän, että puhutaan sitä sairaalaslangia. Mä ajattelen, että silloin kun, jos se tiimikokous toimii parhaalla mahdollisella tavalla, täällä on paljon ihmisiä salissa, joilla on kokemusta siitä, niin mä ajattelen, että se kieli muokkautuu varmaan siinä. Ja se kirjaus pyritään varmaan tekemään niin, että jos se pystytään livenä tekemään, niin se on aina parempi, koska silloin asiakas pystyy siihen heti kommentoimaan, että hei, mä en nyt ymmärtänyt, mitä sä kirjaat sinne. Ja sitä keskustelua pyritään käymään koko aika siinä kirjaamisen yhteydessä, eli se olisi semmoista yhdessä tuotettua se kirjaus. Ihan hirveä harmi, kun ei kerätä keskustelemaan enempää, mutta sen voisin sanoa, että mä itse jotenkin ajattelen, että tavallaan tässä, mitä te olette nyt tehnyt, että olette jäsentäneet tavallaan tämmöistä asiakaslähtöistä verkostoyhteistyön tekemisen tapaa, joka oikeasti osallistaa, niin mä ajattelen, että se olisi kyllä ihan hirveän iso parannus meidän palvelujärjestelmän toimivuuteen, jos me saataisiin tällaiset periaatteet jotenkin yhteisesti käyttöön. Ja kyllä THL:ssä yritetään nyt sitten seuraavassa vaiheessa tosi paljon tehdä sen eteen, että tavallaan tämän tapaiset periaatteet saataisiin niin kuin aidosti kaikkien käyttöön. Sitten se yhteistyö alkaisi lastensuojeluasioissa toimimaan niin kuin näitä periaatteita noudattaa. Toivon mukaan saadaan esimerkiksi tuonne luo luottamusta verkkokoulutuskokonaisuuteen sit sellainen osio, johon voitaisiin tavallaan näitä periaatteita viedä ja ihan silleen havainnollistaa niin hyvin kuin pystytään, että mitä se erilainen verkostoyhteistyö sitten voisi olla.